Ässien valmentaja Saku Martikainen illalla ohjelmassa Ässät Kalpa ja iso peli ja isot pisteet luonnollisesti jaossa. Minkälaisella hengellä ja mentaliteetilla joukkue on valmistautunut illan otteluun? No joo, ei tossa niinku henki hyvä ja meidän kannalta se, että vähän katkera tappio toissa päivänä, niin pystytään se siitä niinku oma juttu korjaamaan ja sitten Kalpaa vastaan intensiivisiä kovia pelejä ja samoista sijoista tapellaan, niin tulee hyvä peli kovilla panoksilla. Tosiaan keskiviikon ottelun jälkeen päävalmentaja Selin puhui, ensimmäinen analyysi lehdistötilaisuudessa oli, että ei ollut tarpeeksi nopeutta. Miten sitä nopeutta on tässä välipäivänä ja nyt pelipäivänä haettu, jotta tänään pystytään ottamaan ne tärkeät pisteet? No eilen vähän palauteltiin ja huilattiin, että tuossa kuitenkin aika tiukka rupeama pelejä oli viime viikolla ja sitten käytiin vähän analysoitu meidän omaa pelaamista ja mitä siellä on korjattavaa. Et silloin kun päästään peliä kääntämään, niin silloin käännettäisiin nopeasti ja sitten oltaisiin myös viisaita silloin, kun pitää kiekkoa hetki pitää ja vauhtia kerätä, niin saadaan hyvä rytmi tuohon etenkin hyökkäyspeliin ja sitä kautta antaa paljon painetta vastustajan alakertaan. Tosiaan Kalpa ja Ässät tasapisteissä, Ässät 9, Kalpa 10. Erottava tekijä on tällä hetkellä voitot varsinaisella peliajalla. Minkälaisia ajatuksia illan vastustaja tässä kohtaa herättää? No niin kuin sanoin tuossa, että tulee hyvä kiekkopeli, että heillä on paljon taitoa hyökkäysosastossa ja pelaa erittäin aggressiivisesti ja vauhdikasti jääkiekkoa. Että pitää siihen pystyä kamppailuun ja tempoon vastaan ja uskoa, että tulee hyvin yleisöön menevä peli, missä on paljon tapahtumia. Loistavaa kuulla. Kiitoksia haastattelusta ja erittäin paljon tsemppiä ja menestystä joukkueelle illan otteluun. Kiitos.